Tervehdys, toverit. Tämän päivän jaksolla onkin sitten vähän erikoisempi teema. Nyt kun me täältä Kuusamosta lähdemme sitten jatkamaan matkaa. Ja koska me sovittiin, että 10.30 pitää olla tässä, että kuvataan tämä ja Jani oli sitten tähän aikaan paskalla, niin hän nyt joutuu myös rangaistuksen ajamaan koko päivän. Sopimus oli 10.30, silloin ei mennä vessaan. Prismalle ja S-ryhmälle semmosia terveisiä, että jos te mainostatte, että kaikkea on, ja teidän T-paidat loppuu yhteen XNL:ään ja teidän varvastosut loppuu 36, niin silloin teillä ei ole kaikkea, teillä ei ole miehille minkäänlaisia asusteita. Onneksi sentään Mr. Tokmani on käynyt taas riistää joltain poloselta sandaalintekijältä kaikki rahat ja aloittanut massiiviset yhteet, niin täältä löytyy sentään kokoja. Vamos! Ei pysty. Liian hapokasta. Ei oo Lapin kultaa, mutta maku on aika lähellä sama. Nyt ei ihan oo se Ranuan eläinpuisto, mutta tuolla on kumminkin poro tuolla mettässä. Katsotaan, että mä sen kutsutua tänne. Ehkä vähän matalammalta. Brrrr. Jos oikein kato naarasporo, niin... Mutta jos olisittekin uros. Tai itse vaan ei oo kiimaa aika. On hyvä, kun päästiin pois sieltä pelottavasta Lapista ja ollaan Pudasjärvellä takaisin. Pohjois-Pohjanmaalla. Sehän on sulle kotosaa, kun sä oot niin paljon saanut puukasta elämässä. Eikä mennyt yhtään tiukille, tultiin ihan pirun kaasulla pelkästään tähän Puolankaan, kun mentiin tälleen kasvukolmion lapsilla siihen mokaan, että tää polttoaineasemia ihan kovin tiiä. Se mäettiin semmonen 2,5 kilometriä, eikä yhtään näkynyt, kun tähän tultu. Mutta Puolankassa tuli nyt sitten kuntanumero 155, eli puoliväli jo saavutettu. Samalla Puolangan ansiosta Kainuussa tuli nyt viides maakunta, missä kaikissa kunnissa on käyty. Ja kun käytiin tuossa Posio ja Ranua aikaisemmin, niin sen takia nyt ainoa maakunta, missä en ole käynyt ollenkaan, on Ahvenanmaa. Ja Manner-Suomi on ainakin aloitettu kaikki kunnat suorittaa. Sapuskoidaanko välissä? Kertaan hiukko. Tämä on Hepoköngäs. Joittekin mukaan Suomen korkein vesiputous, joittekin mukaan ei, mutta se on ilmeisesti nämä vesiputouskiintiöt tappelee siitä, että miten vesiputous lasketaan niin korkeus muuta. Meitähän se ei tiedä, mutta etikästä vaan se, että on ihan nätti paikka. Ehkä ikinä ole mitä mulla on useita litroja kaljaa joen aiheuttaa tuon jään. Hyrveen kusihan. Toi on Jani se, minä sä kuulut. Huussi. Tää mun kalat haluaa nyt väkisin tuonne mun kosken. Mä en tiedä, että tää on eläviä vielä. Tuli tämmönen pikataival. Niin toi läski ei oikein yhtään puhumaan, mutta mulla on niin vanhoja, niin emme jaksa yhtä putkea 300 kilometriä ajaa, niin tätä näitä jalottelutaukoja. En kerro teille kunnan nimeä, missä nyt ollaan, ettei kukaan vaan kolmiomittaamalla sitten päättele sen kuva-arvotuksen tulosta, mikä myöhemmin tässä videossa tulee. Mutta ainakin tuo Kainuussa oli paljon viileämpää, sen verta voin sanoa. Ja näin olemme saapuneet tänne majoituspaikkaamme kunnassa nimeltä. Ja tässä on täällä nimenomaan Esterin tupa. Päättelisin tästä ihan vaan, että ollut aikanaan jonkun ihan asuinrakennus, mikä sitten kun on tietenkin näitä sukupolvenvaihdoksia ja perintöä jaettu ja muuta, niin jäänyt tyhjilleen ja on sitten päätetty jättää vuokralle tälleen kivasti. Koska miksi ei? Käydään katsoa, mitä löytyy. Ja näin saamme Esterituman. Joten tässä on makuuhuone, minkä Jani Aulahti antoi minulle sanoin. Toi on kahden hengen vuodessa, olet läskinukussa siinä.
sauna on tuolla. Tästä päästään tupaan. Eli tässä on meidän keittiömme. Messit löytyy tuolta. Täällä on olohuone. Ja Jani vaatimalla vaati, koska täältä löytyi, niin me katsomme tänään DVD:ltä Robin Hood. Jani kuulemma samaistuu tuohon kanaan, mikä siinä on. Mä en itse muista, onko näissä kanaa, mutta kuulemma on. Ja sitten Janille on tämmönen söpö pikkumakuuhane täällä, koska mitä meidän tarvitsee muuta kuin värikkää, madon ja käsipainot. Niin, ja totta kai tämän enkelitaulun. Tää taulu löytyy jumalauta jokaisesta kodista, mikä on tehty viime vuosituhannella. Täytyy kyllä sanoa tossa, että pikataival 3,5 kilometriä kolmella pysähdyksellä vieressä ruma läski, joka vittuilee ja juo kaljaa. Ihan hyvin sä sen vedit! Mä veikkaan, että tässäkin on joskus ollut jonkinlainen tupa tässä piharakassa. Tossa on puuli, eli siellä mä kävin. Mutta tossa on kumminkin verhot ja ikkunoita. Mä ei varmaankaan ole auki, mutta se on varmaan ollut, tiedätkö, silleen niin kuin oikeasti vanhaan aikaan 1900-luvun alkupuolta vielä, että tässä on ollut niin kuin isäntä ja renki on tossa ollut pikkutupa, missä asustella. Hei, vähän tämmönen niin kiinökki. Siellä on tuparipanna. Hei, fine, whatever. Eversti, ei petä koskaan. Wow, thank you. That's so hard. Tää niin sattuu mua partiolaisia vihaviin sijaan. Meillä on tuohella tyyttää tätä, koska tosimies tekee ilman tuohta, niin tulee muuten mulle puukko. Ja kirvestä. Älä tuu kuvaa, kun se sammu just. Ei löytynyt kirvestä eikä puukkoa. Kun minä hänen tuohta käytän, niin minä vittu tällä teen tulhusia. Ja tulee sinne saunaa. Älä edes yritä!